Tänään mä opin, että mun suihkusta ei tule lämmintä vettä. No, kehtäkö tän näköisenä lähti palaveri? Alright, eli tänään siis ohjelmassa on mennä Nordic Innovation Houselle vähän tsekkailee, että pystyykö ne antaa mitään pro-tippejä tähän meikäläisen meininkiin täällä Nykissä. Se meistä siis pyrkii siihen, että se antaa headstartteja pohjoismaisille yrityksille täällä Nykissä. Toivottavasti niillä on jotain hyvää meikäläiselle. Siellä pidätetään jotain miestä mun kämpäjässä. Hyvä aloitus tälle päivälle. Klassikko. Hyppäsin väärään sun tämmönen vähän metro. Tapaamiset tapahtui. Erityisen antoisa tapaaminen siinä mielessä, että tuli paljon uusia kontentteja ja pari päivää lisää tekemistä. Tapasin tosiaan yhden Nordic Innovationin kovimmista ihmisistä ja hänen kauttaan sai sitten intron muutamalle ihmiselle ja töitä ensi viikolla. Which is nice. Sen kun hoitaa kunnolla, niin voi olla, että tulee aika paljon duunia nyt loppureissulle. Ollaan päässyt sinne turistien taivaaseen, nimittäin Brooklyn Bridgelle. Täällä on huomattavasti paljon enemmän jengiä kuin tuolla kaupungissa. Täällä on nimittäin tullut erityisen hyvää aikaa siitä syystä, että täällä ei turisteja ollenkaan. No täällä. Ristossa täällä on turisteja. Jos pääsis tuon rakennuksen katolle, niin ei saa siisti kuvaa. Pääsiköhän tuon talon katolle? Tää Brooklyn on tälleen niinku nopea katsottuna pikkasen erilainen meistä kuin tuo Manhattan. Vähän kotoisampi olo, tiedätkö, tuo on jotenkin silleen crazy, tiedätkö, leffa shittiä. Tuolla oli tää helikopteri for fuck's sake. Tuokaa olisi silleen niinku maisema, mitä mä Oulussa Raksilassa silleen näin päivittäin, mutta jotenkin täällä on enemmän semmonen niinku inhimillinen fiilis. Testissä. Ehkä mä tarvitsen kysyä, jos mä menen ja koitan. Okei, tässä on tämmönen kerrosto. Good enough. Aha, tää on lukossa. Selkeä. Onks tääkin lukossa? On. Alright, ehkä meidän täytyy kysyä. Okei, täällä on hissi. Mitäs? Okei. 10 on nappi, jota ei oikein voi painaa. No, täällä on varmaan joku, joka osaa vastata. Milloinkohan tulee potkua naamalle? Okei, tuossa on siis joku tapahtuma. Niitä ei voi häiritä. Tuolla on toinen tapahtuma. Niitäkään ei voi häiritä. Mielenkiintoista. If it doesn't work, that means they're in Perpignan, and I wait till 5. Okay. Till 5, alright. 10 hour, yeah? Alright, thanks a bunch. No, se ei ollut vielä auki ja tässä on 40 minuuttia aikaa, niin tuolla eessä päällä semmonen ranta, sieltä saattaa saada vähän vastaavan klassikuvaa, mitä me tultiin koita saada. Niin
Let's try. Tämä nainen käytti omaa korttiansa, jotta tää hissi menee sinne huoneeseen, minne mä haluan. Kiitos. Appreciate it. Stairs. Okay, merkissä. Let's have a look. Jos joskus elämässä ollut semmonen fiilis, että mun ei kuuluisi olla täällä, niin nyt. Olisiko auki? Ei varmasti. Jop. Nope. Sad. Tää ovi tuntuisi melkein niin kuin tää aukeasi. It doesn't. It doesn't. Fuck. Taisin tosiaan lukita itteni tänne portaikkoon. Mitenköhän täältä päästään pois. Nää on näitä hyviä hommia. Tosiaan näitä hyviä hommia. Jos tää vaikka aukeas, niin vähän siistiä. Exit the street through lobby. Okay. Cool. Is it possible to get access to the roof? The roof? No, it's actually closed for the season. It is. The only thing that's open right now is on the 10th floor. We have our restaurant. It's the Brooklyn Heights Social Club. If you like to go up there, it is open and it has panoramic views up there. Sure. Go this way. I could take it out, yeah. Does the elevator work without a card? If you actually take the elevator to the left, you just push that to 10R. It's the express elevator. It'll take you right up there. 10R. Yep. Alright. No niin, nää jätket ei tosiaan antanut mulle lupaa kuvata täällä. Joku markkinointihomma. Mutta ne myy mulle alkoholia. Jotenka otetaanpa nyt hyöty irti tilanteesta. Alright. Join kaljani, tapasin Jeffin ja hänen vaimonsa. Jeff on kalifornialainen palomies. Siistit viikset. That's about it. Puhuttiin politiikasta. Kävästään vielä täällä. Yhdessä paikassa ottaa yksi valokuva, ettei ala harmittaa, jos tuolla ylhäällä otettu kuva nyt ei sattumoisin vaikka toimiskaan jostain syystä. Cool box.